Okay. Okay. You try too, eh? You understand? You understand what you have to do? Ymmärrätkö Kuutti, mitä sun pitää tehdä? Sitten jarrutetaan. Vedät se käsillä, niin se jarruttaa. Vedä käsillä ylöspäin. Käsillä ylöspäin. Sitten se jarruttaa. Yes, good. Better than Papa and Mama. I think it's best. Well, well. Hyvä Kuutti. Have to use one hand, okay? Break too much. Now try this one now. The second one. Helppoa. Aika hiki tuli. Kiivet tikapuut nimittäin ja sit on puuhu vissiin vielä. Hienos maisemas. Hikikiipeily ensin. Hauska kiipeily kyllä. Sun täytyy jarruttaa Kuutti enempi. Jarrutin kyllä. Ois pitänyt enempi. Se oli kyllä aika tiukka. Okei. Vähän liian tiukka. Okei. Täytyy jarruttaa enemmän kyllä. Sä tuli liian lujaa tänne nyt. Ei käynyt mitään. Malay. You slow down. Yes. Okay. Come. Yeah. Excellent. Nyt ne tytöt sieltä tulee. Siis tänne. Päästä vaan. Joo, päästä vaan. Ei tuu liian lujaa nyt. Päästä vaan. Hyvä! Hei! Hyvä! Jarrutit vähän liikaakin jo. Jään vielä loppu. Sitten mennään. Be careful, huh? Jep. Semmosta. Okay. You hear me, huh? Yeah. Sorry. Yes. 1, 2, Okay, thank youค่ะ Ja sit jarru. Jarru. Sometimes this cable na medium faster boy you break at the end. Nyt ei tarvi ajaa ilman jarruja, mutta ei saa liikaakaan jarru. Okei? Yes. Okay. Slowly boy. Stop, we take care. No problem. Oop. Okay. Okay, who first? Madam, safety first, for sure. Be careful, Alena. Slide. Okay. You jump on me, yeah? You move, yeah? Okay. These trees are Seven amazing. in the medium, medium fast. Medium fast. Okay, break at the end. You slowly, yeah? Okay, I go slowly. It's a promise. Can I go? Okay, let's go. Let's go. Let's go. Kevyt kesäsade tuli vaan. Ketä kastuu? Kevät kesäsade vaan. Open hand. Yksi käsi. Taas toinen käsi irti. Toinen käsi irti. Toinen käsi irti. Yes, good. Päästä vaan vauhtia lisää. Yes, good boy. Yes. Okay. Hyvä. Hienosti. Vähän lisää vauhtia olisi pitänyt antaa olla vaan. Joo, mä tein toi. Sä teit sen, sit sä vedet itse siellä pois lopuksi. Hyvä. Se oli komeeta. Joo. Aika luja, mä menin. Joo, tuu tänne. Okay, now you first. You go first. Okay. Okay, this one no break. Only
only one hand. Tuossa ei kuutti ollenkaan, sit seuraavat ei jarrutet lainkaan. Et otat yhdellä kädellä kiinni, toisella otat vaikka tästä Yes, näin. you can go now. No break, okay, more speed. Okei. Okay, let's go. Yeah. Artti sittenkin 2 kättä. Almost break too much.